Presidentti Zelenski tuli yllätysvierailulle Suomeen ja pääministeri Sanna Marin ei saanut kutsua huippukokoukseen. Näpäyttikö presidentti Niinistö Marinia vai mistä tässä on oikein kyse? Tästä ja aika paljon muustakin puhutaan tänään. Tervetuloa Sanna Ukkola showhun. Täällä vieraana nyt kolme tuoretta kansanedustajaa. SDP:n Pinja Perholehto, perussuomalaisten Onni Rostila ja kokoomuksen Tere Sammalahti. Tervetuloa ja onnea teille. Kiitos paljon. Kiitos. Tere. Sut tunnetaan tämmöisenä äärimmäisen räväkkänä somepoliitikkona. Sä trendaat siellä Twitterissä harva se päivä suunnilleen. Ja vasemmisto on aika raivoissaan, sä oot heidän hampaissaan aika taajaan. Niin miten nyt kun susta tulee kansanedustaja, niin aiotko maltillistaa sun kommentteja? Mä en tiedä, onko kysymys vähän väärin aseteltu, että mä itse koen olevani varsin maltillinen, mutta tietenkin onhan tämä kansanedustuslaitos instituutiona semmoinen, että se tuppaa vähän hiomaan aina ihmisestä kulmia pyöreämmiksi ja en hetkeäkään epäile, etteikö pikkuisen viestintämaltillistus kyllä tässä. No miksi sä ärsytät vassareita niin paljon? No kyllähän ne varmaan niihin ideologisiin ja identiteettipoliittisiin eroihin kulminoituu enemmän. Että aina kun rouhasee sieltä identiteettipuolelta, niin se sattuu jotakin sydämeen ja sittenhän se kohu on aina valmis. Mm. Onni, sä oot Teren kanssa Ivan Puopolon tämmöisessä Viikon viisasteluklubi-nimisessä YouTube-ohjelmassa, joka on tämmöinen siis aika suosittu keskusteluohjelma tuolla tubessa. Niin Ivan Puopolo on siis Maikkarin juontajiaan. Miten saatko kiittää Ivania siitä, että sinusta ja Terestä tuli kansanedustaja? Niin, siis täytyy myöntää, että kyllä vaalikentillä tuli aika paljon palautetta, nimenomaan siis positiivista palautetta tuosta ohjelmasta. Kyllä mä sanoisin niin, että etenkin Uusimaa, josta siis menin läpi, niin on sen verran iso vaalipiiri, että semmoinen niin kuin laaja tunnettuus on ehdottomasti hyödyllistä. Et siinä mielessä kyllä siitä oli hyötyä. Mutta kyllä sitten taas sen verran haluan niin kuin lieventää sitä kiitollisuuden velkaa niin Ivanin suuntaan, että täytyy todeta, että se marginaali oli kohtuullisen selkeä. Että jonkun verran olisi ollut varaa saada ääniä vähemmänkin. Joo. Pinja, sä oot hyvinkääläinen Demarin nuorten puheenjohtaja. Nyt oot muuten myös Antti Lindmanin kampanjapäällikkö tässä SDP-puheenjohtajavaaleissa. Sinä teit aika huikean tuloksen tuolla omassa vaalipiirissäsi. Voitit muun muassa entisen pääministeri Antti Rinteen, joka jäi rannalle. Miten tämmöinen temppu tehdään ja mitä sä ajattelet siitä ylipäätänsä? No kyllä mä ehkä ajattelen niin, että vaikka toki eduskuntavaaleissa ensimmäistä kertaa oli ehdolla, niin aika pitkään sitä pohjatyötä tehnyt nimenomaan kuntapolitiikassa. Onnin kanssa tullaan molemmat Hyvinkäältä ja siellä valtuustokollegoja ollaan. Itse asiassa Antti Rinteen kanssa kampanjoin hyvin paljon yhdessä, sekä koputeltiin ovia että noin muuten kierrettiin Uuttamaata. Mutta kyllä mä ajattelen varmaan niin, että moni on tietyllä tapaa ehkä halunnut äänestää myös nyt uusia, että eduskunnassa ylipäätään 61 uutta kansanedustajaa ja ehkä sitten itse nuorena uutena edustaa nimenomaan sitä ikään kuin tällaisen tietynlaisen muutoksen aikaa. Onko Antin kanssa jutellut tästä aiheesta vaalien jälkeen? No kyllä mä oon Antin kanssa soitellut myös vaalien jälkeen, mutta ehkä molempia analyysiä on ollut se, että Antin putoaminen tai mun nousu eduskuntaan ei sinällään kuitenkaan liity toisiinsa, vaikka toki olisin toivonut, että hän olisi siellä myös jatkanut. Hei, puhutaan tästä eilisestä yllätysuutisesta. Eilen siis keskiviikkonahan presidentti Zelenski saapui yllättäen Suomeen. Ja sitten yksi asia, joka tästä nousi, oli se, että edelleen istuva pääministeri on Sanna Marin ja häntä ei ollut sitten kutsuttu, presidentin kanslia ei ollut häntä kutsunut tähän huippukokoukseen. Ja Tere, Sanna Marin hän on aikaisemminkin tavannut Zelenskin, niin eikö hänen olisi pitänyt olla siellä? Niin, no voihan tässä olla semmoinen, että viimeksi kun Marin tapasi Zelenskin, niin alkoi aika monta viikkoa kestänyt kohu niistä Horneteista ja en mä nyt tiedä, jos kuuntelin sitä tasavallan presidentin puhetta, niin siellä taas semmoinen ihan pieni piikki kenties olla. Tai anteeksi, Zelenskin puheessa jopa, että varmaan asiasta on niinku taustalla puhuttu. Ja ok, oishan... Mitä Zelenski piikitteli Sanna Marin? No jos en nyt ihan väärin tulkinut, niin näin saattoi olla. Mutta ottamatta siihen nyt kantaa, niin tietysti protokolla on protokolla ja en tiedä, mitä pääministeri ja tasavallan presidentti on keskenään asiasta sopinut, mutta en mä nyt olisi pitänyt sitä aivan täysin tavattomana tai sopimattomana, että myös Marin olisi ollut tuossa tapaamisessa. Et siinä mielessä niin protokolla on protokolla ja sillä selvä. Oliko tämä Niinistöltä piikki Sanna Marinin suuntaan?
Niin, ehkä se näinkin on tulkittavissa ja tällä tavallahan sitä lehdistössä on spekuloitu, että kun Niinistön ja Marinin välillä eittämättä on ollut tämmöistä tietynlaista kissahännänvetoa jo aikaisemmin, niin siitä, että Marin olisi voinut saada kutsun sinne, niin voidaan tehdä semmoinen. Mutta mitä mieltä päättely. Sinä olet? Mahdoton sanoa, mutta kyllä mä itse ehkä ajattelisin niin, että kun katsoo sitä presidentin kanslian vastausta tähän asiaan, niin ihan tavallaan niin kuin business as usual se ratkaisu siinä mielessä oli, että en nyt tekisi hirveän pitkälle meneviä johtopäätöksiä. Niin, Pini, ja presidentin kanslian vastaus tosiaankin, että on luontevaa, että kullakin maalla on tällaisissa kokouksissa yksi edustaja, niin riittääkö tämä selitys sinulle? No kyllä mä taipuvainen ehkä vähän ajattelen myös niin, että tässä oli se sitten piikki tai joku muu valinta, niin on kyllä tehty sen takia, että Suomessa kuitenkin presidentti johtaa yhdessä valtioneuvoston kanssa ja vaikka on toimitusministeristö, niin yhä edelleen tämä toimielin vastaa esimerkiksi apupaketeista ja niiden valmistelusta. Ja mun ymmärtääkseni tässä tapaamisessa on kuitenkin keskusteltu siitä, että Ukrainalle annettavaa tukea pitää jatkaa, jolloin olisi voinut ajatella niin, että on varsin luontevaa, että meiltä olisi kaksi. Enkä usko, että nämä muut pääministerit tai presidentti Zelenski olisivat pistäneet pahakseen sitä, että siellä presidentti Niinistön lisäksi olisi Marin ollut paikalla. Että, Toisaalta voi pohtia, että jos siellä nyt ei niin sanotusti muiltakaan osapuolilta ollut pääministeriä, niin oliko se meilläkään niin täysin välttämätöntä. Eikö Kaikkonen just ilmoittanut, että seuraava apupakettipäätös on tulossa eduskuntaan kuitenkin tässä ihan lähiaikana, että teknisesti sekin päätös on jo tehty. Kertooko tämä nyt jotenkin Sanna Marinin muuttuvasta asemasta kansainvälisillä areenoilla? Niin, no kertoohan se siinä itsestään selvässä mielessä, että hän on nyt niin kuin väistymässä. Ja sen takia mä itse pidän sitä varsin luontevana, ettei häntä enää siellä pidetty sitten mukana ja ehkä tulee mieleen myös se, että kun Marinin ympärillä on ollut viimeiset vuodet niin kova mediahype, niin onko tässä sitten vähän niin kuin taholla jos toisellakin semmoista totuteltavaa, että nyt se Sanna ei enää vaan ole siellä ja siihen on syytä tottua. No niin, ja valta vaihtuu Suomessa ja Säätytalolla alkoi tietysti hallitusneuvottelut ja te olitte siellä etsimässä karkkikulhoja, mutta kyllä, niitä ilmeisesti löytynyt ainakin tiistaina. Ei, ne on nyt piilotettu jostain. Ne on piilotettu jonnekin. Sä twiittasit hiljattain, että arvata saattoi, että demareita ei kelpuuteta Säätytalolle. Niin oliko tässä nyt oikeasti tästä kyse vai eikö täällä ole niin kuin SDPn oma päätös, että te ette perussuomalaisten kanssa halua samaan hallitukseen, että nythän siellä voisi olla kokoomus ja perussuomalaiset ja SDP, jos SDP olisi toisin päättänyt. Eikö tämä ole ihan teidän oma valinta? Niin, no perussuomalaisethan ei hallituksen muodostajana tässä toimi, vaan kokoomus ja Petteri Orpo, että siinä mielessä he olisivat myös voineet tulla sellaiseen johtopäätökseen, että siellä olisi vaikka SDP, kokoomus ja joku muu porukka, jos vaalitulosta katsoo, niin eihän tämä mikään yllätys ole. Että me ollaan puhuttu vaalien alla meidän vaihtoehdosta ja aivan selvää on se, että se poikkeaa hyvin paljon sekä kokoomuksen että perussuomalaisten vaihtoehdoista. Ja musta tämä porukka, joka siellä Säätytalolla on, niin on varsin luonteva siihen nähden. Ja ehkä se toinen asia, mistä olen kommentoinut, niin on sitten tavallaan tämä arvopolitiikka ja kyse siitä, että mennäänkö nyt oikeistolaisempaan suuntaan ja ei sekään nyt varmaan mikä salaisuus ole, että kun katsoo puolueiden vaalipuheita tai katsoo vaaliohjelmia, niin totta kai nyt mennään oikeistolaisempaan suuntaan ja ei sitten meille ole mikään, niin kuin, että SDP riemulla lähtisi yhtäkkiä hyppäämään siihen kelkkaan, mitä vaikka kokoomus on niin vaalialla puhunut. Että kyllä se kuilu on aika suuri kuitenkin puolueiden välillä. Ehkä siihen analyysi sinällään siis on väärä. Että ehkä mulla vaan enemmän silmään sattui se, että vielä ennen kuin julkistettiin hallitusohjelmaa neuvottelevat puolueet, niin kyllähän se tavallaan se sieltä SDP:n suunnalta se viestintä, niin olihan se aika jäätävää. Jos katsoo vaikka sitä tiedotustilaisuutta, missä puhuttiin eri puolueiden kanssa siitä hallitustunnustelijan antamasta kysymyspatteristosta tai sitten niistä uutisista, mitä vuoti tuota lehdistöä, että Sanna Marin haluaa näyttää keskisormeja oikeistopuolueille ja muuta. Eihän se ollut mikään vuotanut uutinen, vaan se oli ihan vain toimituksen oma tekemä juttu. Kyllä, no ymmärtääkseni siinä se oli demari lähteen. Joo, se oli mun mielestä lähteestä, mutta siis huolimatta siitä, miten se nyt oli, niin
mä en ainakaan henkilökohtaisesti kokenut, että demareista hirvittävän vakavamielisesti olisi tästä asiasta neuvoteltu, ja siihen heillä tietysti on oikeus. Mutta se, että jälkikäteen sanotaan vähän niin kuin, että kokoomus ei halunnut tai heitä ei haluttu, niin eihän siitä ollut kyse. Kaikkia olisi haluttu, jotka oli valmiita tekemään semmoista politiikkaa, mikä saa tämän maan takaisin oikeille raiteille, mutta kyllähän se vastaus. Ja tässä tuli ne arvot ja ne kaikki muut tietenkin vastaan, ei siinä mitään. Mutta kiistatta aika paljon kokoomuslaisten kanssa viime vuosina keskusteltu siitä, että kumpa tässä maassa on semmoisia lipposlaisia valtionhoitajademareita, jotka olisi valmiita johonkin aitoihin uudistuksiin. Että se on niinku semmoinen viesti tuolta meidän kentältä. Sieltä tuli kritiikkiä SDP:lle, miten Pinja vastaat? No meidän kynnyskysymykset oli, että ei leikata sosiaaliturvasta ja koulutuksesta, ilmastotoimissa ei esimerkiksi peruuteta, että sitten jos nämä on kysymyksiä, joista niin kuin ei voida tulla yhteen, niin sitten niistä ei voida tulla yhteen. Ja sitten taas se, että onko meillä tarpeeksi tai liian vähän lipposlaisia, niin sitä varmaan kukin sosiaalidemokraatti itse voi pohtia, että miksi haluaa olla SDP-jäsen. Että samalla tavalla me voidaan toivoa, että kokoomuksessa olisi vähemmän konservatiiveja, olisi enemmän edistysmielisiä liberaaleja. Että se on ehkä vähän sellaista puolueiden välistä niin nokittelua, mikä kuuluu asiaan. Ja vieraisiin pöytään huutelua. Mutta musta tässä oli ehkä mielenkiintoista se, että niin syntyi semmoinen vaikutelma, että demareilla ei välttämättä hirveästi semmoista halua sinne hallitukseen ollut, mutta sitten viestinnällisesti sitä ei kuitenkaan kommunikoitu yhtä selkeästi kuin vaikka sitten keskustan toimesta. Et siinä mielessä tulee just mieleen se, että demarit voivat sitten tulevan todennäköisen oppositiokautensa aikana kuitenkin sitten vähän pelata kaksilla korteilla siinä suhteessa, että he eivät niin selkeästi viestineet sitä, että tällaisella vaalituloksella meidän paikkamme on oppositiossa. Mitä toki vaikeutti entisestään se, että demarit saivat tällä taktisen äänestämisen seurauksena sitten kuitenkin sellaisen niin sanotun torjuntavoiton. Siinä on pakko kyllä sanoa, anteeksi kun keskeytän, mutta siis se, että siinä mielessä demarilta hirvittävän viisasta, että jos ajattelee nyt tänään tuli uudet Ylen Gallup-luvut ja keskusta oli taas tippunut mitä 1,1% tai jotain muuta, niin tietenkin on niin demarilta järkevää myös pelata tätä peliä sillä tavalla, että he voi istua tavallaan ajankummalla tahansa puolella uskottavan näköisesti. Nyt tietysti yksi asia, mikä on noussut tässä viime päivinä näistä hallitusneuvotteluista, on ollut tämä avauspäivän Petteri Taalaksen rooli. Petteri Taalas oli sinne kutsuttu maailman ilmatieteen järjestön pääsihteeri pitämään tämän alustuksensa. Ja nyt sitten varsinkin vihreät ja vasemmistoliitto on ollut tästä aivan pöyristyneitä ja kauhistuneita ja sanoneet, että kun tämä ilmastopaneelin puheenjohtaja Markku Ollikainen ei ole paikalla, niin tämä on niin ihan kauheata. Niin mitä Onni ajattelet? Niin, musta siinä on kuvaavaa se, että vihreistä ja vasemmistosta aika paljon puhutaan tämmöistä, että uskokaa asiantuntijoita ja uskokaa tiedettä, jopa ehkä tietynlaiseen dogmaattisuuteen asti. Mutta sitten Petteri Taalaksen kohdalla, kun hän on niin kuin lainausmerkeissä erehtynyt ottamaan sellaisiakin näkökulmia näihin ilmastonmuutosasioihin ja ilmastoasioihin, jotka ei sitten poliittisesti miellytä vihreitä tai ehkä vasemmistoliittoa, erityisesti, niin sitten hänestä on tehty tämmöinen persona non grata suurin piirtein, siis huolimatta siitä, että hän on kenties Suomen meritoituneimpia ilmastoasiantuntijoita. Mm. Ja siis se, että sinne hirveästi kaivattaisiin nyt sitten jotain tiettyä henkilöä, eli tätä Ollikaista, niin musta se paljastaa, että siinä on poliittisia intohimoja taustalla. Ja tässä vaan kokonaisuutena se vaikuttaa falskilta, että sitten puhutaan tämmöisiä, että luottakaa asiantuntijoihin ja muuta. Vaikka niiden asiantuntijoiden valintaan liittyy aika isoja poliittisia intohimoja. Pinja, mitä ajatuksia sulla tästä ja ylipäätänsä tästä niin ilmastonmuutosasiasta tuolla hallitusneuvotteluissa? No mä vähän eri mieltä kuin Onni tästä ihan sen takia, että on hyvä, että siellä kuullaan monipuolisesti asiantuntijoita, mutta eihän Taalasta ja Ollikaista voi siinä mielessä täysin verrata keskenään, koska toinen edustaa ilmastopaneelia, joka on ihan lakisääteisesti osana ilmastolakia asetettu paneeli, ja hänhän ei edusta siellä itseään, vaan hän edustaa koko tätä 15 asiantuntijan porukkaa, kun taas Taalas edustaa niin kuin itseään. Mutta kyllähän tämä niin kuin on ehkä mittasuhteissa kasvanut suuremmaksi kysymykseksi kuin mitä se oikeasti olisi. Mutta oliko se pahastunut tästä itse? En mä siitä pahastunut ole, mutta kyllä mun mielestä olisi ollut ehkä ihan hyvä, että sekä ilmastopaneeli että Taalas siellä olisivat olleet jo ainakin kun Ollikaisen kommentteja itse, miten hän tätä eilen kommentoi, niin tulkitsin niin, että hän näkee tämän vähän samalla tavalla, että niin. Et ei hänellä ollut mitään sitä vastaa, että Taalas siellä on ja ehkä
luin rivien väleistä, että voisi olla mahdollisesti itsekin sinne sitten vielä jossain vaiheessa menossa. Jos otan siihen itse sisältöön niin kantaa, niin siinä tällaista kuunnellessa niin ihmettelin, että miksi tästä kaverista on nostettu nyt niin hirvittävä halu niin aikaisemminkin. Hänen niin juttunsa olivat hirvittävän niin fiksuja noin yleisesti ottaen, mun mielestä aika pitkälti myös linjassa ilmastopaneelin julkilausumien kanssa, mutta siitä puuttui semmoinen alarmistinen alavire. Ja ehkä semmoinen, että se oli toisaalta se oli hirvittävän semmoinen inhorealistinen, mutta siinä ei ollut semmoista niin paniikkia lietsovaa elementtiä. Ja sitten kuitenkin niin fokus oli selkeästi datassa. Ja sitten mä näen edelleen, että se mistä on vaaliohjelmissa vaikka nämä puolueet puhunut, ketkä siellä nyt neuvottelee, niin että kysehän on keinoista. Mm. Et kyse ei ole enää siitä, että kuka on eniten paniikissa tai kuka eniten voivottelee näillä asioilla, vaan siitä, että minkälaisia toimia tehdään, jotta se tavoite saavutetaan. Ja siinä mielessä niin tämä oli niin myrsky vesilasissa tämä koko taalasoma mun mielestä. Joo, ja perussuomalaisten puheenjohtaja Riikka Purra syytti taalasta tuolla Twitterissä asiantuntijaksi kääntyneeksi entiseksi kommunistiksi. Niin Onni, mitä sinä ajattelet teidän puheenjohtaja puheesta? Siis eikö tämä ollut, siis Taalaksesta? Ollikaista. Niin, Ollikaista. Niin, no siis mä ehkä palaan siihen kysymykseen siitä asiantuntijoiden poliittisuudesta, että jos nyt en ihan väärin muista, niin joo, ilmastopaneeli on niin kuin lakisääteinen elin, sen ilmastolain alainen, mutta siis kaiketi valtioneuvosto nimittää henkilöt sinne. Eli kyllähän poliitikot kai pääsee vaikuttaa siihen, että ketä ihmisiä siellä sitten on. Ja jollain tavallahan näihin aina liittyy poliittisia ambitioita. Tämähän oli vain avauspäivä ja alustus, ja se Ollikainenhan voi olla siellä myöhemmin. Kyllä. Mutta mä itse vieroksun eniten sitä, että asiantuntijoita, joilla on aivan selviä siis niin kuin poliittisia linjaeroja ja niin kuin kannanottoja, Niin heistä yritetään tehdä sellaisia kaiken kritiikin yläpuolella olevia henkilöitä. Siis tämä on kyllä mielenkiintoinen näkemys, jos todella ajattelet, että 15 henkilöä, jotka ilmastopaneelissa istuvat, ovat poliittisesti valittuja, ja että edellinen hallitus on valinnut heidät sinne puhtaasti siksi, että he edustaisivat edellisen hallituksen näkemyksiä poliittisesti, ei siksi, että heillä olisi jotain kompetenssia, mutta näin ei ole tosiaan poissulkevia asioita. Taalaksestahan puhutaan vähän samaa, että niin. Huolimatta siitä, että hän on niin kuin mikä maailman meteorologi, niin, mutta eikö tämä nyt ole vähän niin, että itse puhut ihan samaa, mistä kritisoit toisaalta niin kuin muita? Ei vaan mun pointti on nimenomaan se, että vaikuttaa hyvin tekopyhältä, jos ollaan nostamassa tiettyjä asiantuntijoita jollain tavalla puolueettomiksi, ja sitten toisaalta esimerkiksi vihreiden Satu Hassihan Twitterissä vihjaili siihen suuntaan, että Taalas puhuu niin kuin erilaisia asioita sillä perusteella, että hän on saanut joltain metsähallitukselta tai metsästyslupia. Siis tämmöistä aivan pöyristyttävää puhetta, kun puhutaan niin kuin todella meritoituneesta asiantuntijasta. Eli se mun pointti on vaan se, että pelataan sitten siis samalla säännöillä kaikki. Eikö Purran puhe ollut sitten pöyristyttävää Ollikaisesta? No jos Ollikaisella on stalinistitaustaa, niin musta se on hyvinkin relevanttia, koska tällä hetkellä tätä ilmastonmuutosasiaa ajetaan juuri siihen suuntaan, että niin kuin vähennetään ihmisten omaa vapautta ja korostetaan valtion roolia. Mutta tämä on aika hauskaa, että niin kuin teknisesti, että joo, että jos Ollikaisella on stallaritausta ja jos Taalas on saanut metsästyslupia, niin onko se sitten lopulta relevanttia sen suhteen, mitä nämä ilmastopaneelit tai taalakset itse on tuolla puhuneet, niin en oikein. Et jälleen kerran korostan myrsky vesilasissa. No joo, mutta siis Maria Ohisalo, vihreiden puheenjohtaja edelleen, on huolissaan siitä, että yhdessäkään hallitusneuvottelujen pääpöydässä ei pääaiheena ole ilmastokriisi tai luontokato, niin mitä sä, Tere, vastaat tähän? No mä taisin sitä Twitterissä kommentoidakin ja oikeastaan tässäkin vähän niin kuin sivusin, että kyse ei lopulta ole siitä, että kuka ilmasto voivottelee eniten, vaan kyse on keinoista. Ja se, että tässä viimeisten vuosien aikana on huomattu aika selkeästi, että erityisesti vasemmistopuolella on vähän niin kuin tapana tavallaan nostottaa laineita vähän itse. Ja sitten kuvitellaan, että kun tässä nyt voivotellaan mahdollisimman kovaa ääneen, niin tässä myös tehdään asioita. Mikä ei tietysti pidä paikkansa itsessään, vaan jälleen kerran keinot ratkaisee. Ei se, että et heiluttaa käsiä tai huutaa kovaa ole vielä mikään niin kuin meriitti politiikassa, eikä varsinkaan niin kuin ilmasto- ja energiapolitiikassa. Vaan ilmasto- ja energiapolitiikassa asiat tapahtuu vuosikymmenien jänteellä. Ja me voidaan katsoa vaikka näitä vanhoja ydinvoimakantoja tai sitä, ketkä on vaatineet milloinkin vaikkapa hakkuukiintiöiden nostamista, biotalouden polttoaineksi ja niin edespäin. Ja kun näistä asioista on yrittänyt vähän sinne niin
vihreän tai punertavan laitaan niin heittää näpäytyksiä, niin sitten yleensä on niin aikamoinen känkkäränkkä alkanut. Et siis toivoisin vain, että keskitytään sen sijaan, että miten joku pöytä on nimetty, tai onko joku pääpöytä nimetty oikein tai ei, niin siihen, että mitä siellä käsitellään. Sehän se on se tärkeä asia. Mm. Puhutaan hieman Vapusta, kun Vappukin tässä oli ja meni ja tuli. Ja Paavo Arhinmäki herätti siellä kohua, kun hän kannusti sitten ihmisiä vappuna marssimaan kaduille ja tekemään vastarintaa sysimustaa oikeista hallitusta vastaan. Ja häntä sitten, tästä nousi kohu tietysti hänen kommenteistaan, ja tuolla somessa häntä verrattiin Yhdysvaltain Kapitolin tapahtumiin, että samankaltaista, niin mitä ajatuksia Vinja sulla? Mielestäni tämä oli niin kuin sarjassamme hyvin absurdit, vähän samantyyppinen myrsky vesilasissa. Vasemmistolaiset puolueet ovat aina vappuna kaduilla ja tavallaan siihen ehkä kuuluukin sellainen, ja myös demokratiaan ehkä kuuluu ajatus siitä, että ihmiset voivat sitten rauhanomaisesti mieltää ilmasta, ja mä en kyllä tulkinnut ainakaan Arhinmäen kommentteja niin, että hän olisi jotenkin tällaiseen väkivaltaan tai vallankaappaukseen kannustanut ihmisiä, että oli Halla-aholta aika vahvaa tulkintaa sitten, että tässä nyt Kapitoli viitataan ja poliisien pitää partioida kadulla ja varmistaa turvallisuus, mutta näin tällä kertaa. Mitä ajatuksia teille? No kyllä mun mielestä, mä sanoinkin sitä, että jos joku oikeistolainen poliitikko olisi vapun alla sanonut, että oikeistolaisten täytyy lähteä kaduille vastarintaan sosialistihallitusta vastaan, niin kyllähän me tiedän, miten siinä olisi käynyt. Siinä olisi viikkokausilla olisi jankutettu pääkirjoituksia ja kaikkia puoluemedioita myöten, että minkälaista fasismia täällä nyt ollaan rakentamassa oikeistopuolueiden toimesta. Ja siis siihen nähden, että mua ei voisi vähempää kiinnostaa, mitä Paavo Arhinmäki on jostain vapuista tai oikeistohallituksesta sinällään mieltä. Mutta se retoriikka ja se kaksoistandardi, millä tätä eri puolueiden ja eri aatteellisten laitojen retoriikkaa mediassa käsitellään, niin se on mun mielestä aika ilmeisellä. Sä Twitterissä kutsuit tätä avoimeksi hyökkäykseksi demokratian tuhoamiseksi. No, kun puhuimme siitä, että on silloin tällainen teräviä kulmia, niin kyllä ihan tietoisesti heitin tämmöisen täkyyn. No, mutta nyt tässä ootko samaa mieltä edelleen? No ei tietenkään Paavon näkemys mikään avoin hyökkäys demokratian tuhoamiseksi. Eli sä vaan kirjoittelet Twitteriin ihan vähän heitä semmoista koukkua, katsotaan mitä. Jos puhutaan... Paavon juttuja peilaten. Joo, kyllä. Ja mä nostan tähän nytten, vappuna tuli vastaan Vasemmistoliiton Minja Koskelan postaus Instagram. Ja siellähän siis puhuttiin sitten luokkasodasta siitä, että nyt tämä on luokkasotaa ja kapitalismin pitää murskata ja mitä kaikkea muuta. Jos minä julistaisin, tai tämä oli vähän ehkä tämmöinen niin kuin heitto, tämä demokratian tuhoaminen, vähän samanlainen heitto, että jos minä julistaisin tuolla sotaa, jotakuta vaikkapa aatteellista vastapuolta vastaan, niin minkälainen kohu siitä tulisi? No nyt mun kohdalla ei tullut kohu, koska kohuttiin Paavosta ja Jussista ja muista, mutta mun mielestä näitä on hyvä välillä vähän niin kuin pöyhiä, että miten media käsittelee eri aatteellisten laitojen tekijöiden retoriikkaa. Niin, kyllä mä oon siis samaa mieltä siinä, että oikeiston semmoista retoriikkaa käsitellään eri lailla kuin vasemmiston ja esimerkiksi Halla-ahon nosto tästä Arhinmäen puheesta päivityksestä, niin käsittääkseni se kritiikki kohdistui juuri siihen, että niin kuin tämän ei ole nyt minkään valtakunnan ongelma, kun taas jos tulisi toiselta, että se olisi. Eli jos hieman kertaan, niin kyllähän siis siinä vedettiin todella selkeitä viittauksia siis sisällissotaan ja siitä, että on niin kuin vieläkin oikeistolaisempi hallitus kuin sisällissodan edeltävä hallitus. Sitten siellä puhuttiin sysimustasta oikeistohallituksesta, perusrasisteista, ja sitten verottiin siihen, että kaduille vastustamaan nyt tätä hallitusta. Mm. Niin tekeepä mieli ottaa se vertailukohta esimerkiksi Donald Trumpin puheisiin ennen sitä Kapitolin valtausta. Eihän se ollut näin retorista. Hän puhui jostain suurista isänmaan ystävistä ja menkää ja antakaa äänenne kuulua tuolla. Totta kai siinä kontekstissa sitten huomioidaan toki se, että mitä sen jälkeen tapahtuu. Arhinmäki sanoi myös, että perussuomalaiset inhoaa paitsi RKP:tä myös isoa osaa suomalaisista. Niin ketä sinä on inhoat? En mä ainakaan inhoa suomenruotsalaisia ollenkaan. Inhoan vaan pakko ruotsia, toki sitäkin intohimoisemmin. Mutta nyt tietysti niin RKPkin on siellä hallitusneuvotteluissa mukana, ja sehän viittaisi siihen, että mitään isoja antipatioita ei suuntaan taikka toiseen ole. Mm. Niin, tai siihen, että ei ole ihan hirveästi vaihtoehtoja muita kuin ottaa RKP sinne. Niin, no he on käsittääkseni omasta tahdostaan siellä myöskin. Että No Bamlaamo-niminen Twitter-tili sitten Vasemmistoliiton kieltämistä ehdotti tuolla Twitterissä. Ja
kutsui Arhinmäkeä Viinaa menemäksi desantiksi. Ja tämä Bamlaamohan on nyt sitten kokoomuksen puolueosaston ylläpitämä tili, niin Tere, selitä. No, minäkään en ihan kaikkia kokoomuslaisia ja kokoomuksen puolueosastoja tunne, mutta vähän samalla tavalla kuin se Paavon Facebook-postaus, niin ehkä tämäkin twiittisarja, mikä sieltä tuli, niin olisi voinut jäädä twiittaamatta ja varmaan vappua olisi voitu juhlia ilman näitä molempia, menen ja tiedän. Olisin ehkä itse jättänyt kirjoittamatta. Joo. Krista Kiuru, hän on ilmoittautunut nyt sitten mukaan SDP:n puheenjohtajavaaleihin. Siellä on useita, esimerkiksi Tytti Tuppurainen on kieltäytynyt, hän ei ole lähdössä, Timo Harakka ei ole lähdössä. Ilmeisesti tästä nyt tulee sitten Krista Kiurun ja Antti Lindmanin välinen skabba. Sinä olet Antti Lindmanin kampanjapäällikkö, niin minkä takia tuet Anttia etkä Krista? No, mä itse asiassa lähdin Antin kampanjapäälliköksi siinä vaiheessa, kun kukaan muu ei ollut vielä edes asettunut ehdolle, että tavallaan en tehnyt valintaa kenenkään välillä, vaan jonkun puolesta. Mä Antin tuntenut pitkään ja hän on vetänyt meidän eduskuntaryhmää 8 vuotta ja toiminut puolueessa eri tehtävissä, että siinä mielessä ehkä ajattelin, että on helppo valita sellainen henkilö, jonka paitsi tunnet itse, niin tiedät, että pystyy puolueen sisällä laajalti yhteistyöhön, mutta myös eli sun mielestä, suhteessa muihin puolueisiin. Sun mielestä Krista Kiuru olisi yhtä hyvä kuin Antti Lindman? No kyllä mä sanoisin, että Antti on tässä hetkessä parempi puolueelle, että tietenkin kun pitää valita vain yksi, niin silloin on valittava se, jota pitää itse parhaana. Miksi Antti olisi parempi? No Antilla on näytöt siitä, että hän on pystynyt luotsaamaan omaa porukkaa sekä oppositiopuolueena että hallituspuolueena. Toisaalta häntä arvostetaan myös muissa puolueissa ja ehkä sitten sellainen uskallus katsoa nimenomaisesti tulevaan, eli pitää kiinni meille tärkeistä asioista, mutta pohtii ehkä myös, että mitä tarvii muuttaa yhteiskunnassa ja Suomen rajojen ulkopuolellakin, niin on hänelle sellainen juttu. Antti Lindmaniahan pidetään vahvana ennakkosuosikkina, niin onko vielä mahdollista, että Krista Kiuru nousisi SDP-johtoon? No mikäpä sitä estää, tietysti aina sanotaan, että älä koskaan keskeytä, kun vihollisesi on tekemässä virhettä, mutta en malta olla niin sanomatta. Tietysti siinä mielessä toivon Krista Kiurun nousu, että jos jutut hänen niin loputtoman pitkistä filibuster-puheenvuoroista ja tavasta niin runno omia asioitaan läpi on totta, niin tietenkin toivon SDP:lle juuri tällaista puheenjohtajaa. Mut näin niin oikeistolaisen markkinaliberaalin näkökulmasta, niin se on oikeastaan sinällään ihan se ja sama, että onko siellä filibuster-puheenvuoroja pitävä junttura vai onko siellä AY-demari viemässä niinkö puoluetta takaisin 1970-luvulle. Olen tyytyväinen toki molempiin, mutta en mä nyt ainakaan äkikseltään keksi, että miksi kummastakaan ei voisi tulla. Onko se jotenkin itsestään selvää, että Antti Lindmanista tulee puheenjohtaja? Ei mun mielestä. Ei se varmaan ole, mutta julkisuudessa häntä pidetään ennakkosuosikkina. Toki nyt Krista Kiuru on vasta lähtenyt mukaan. Mites SDP muuttuu, kun Sanna Marin väistyy ja siihen tulee uusi puheenjohtaja? No se riippuu varmaan, että kumpi puheenjohtaja siihen tosiaan tulee, mutta kaiketti se yleinen analyysi siitä, että jos Antti Lindman tulisi siihen ruoriin, niin on se, että jonkin verran ehkä menisi sitten niin kuin palautuisi lähemmäs keskustaa näin niin kuin, tai niin kuin oikeammalle siitä, mitä Sanna Marin sitten puoluettansa johti. Mutta vaikea sanoa se jää nähtäväksi. Mitä sä Pinja uskot, että mitä Marin nyt aikoo tehdä? Että riittääkö hänelle sitten oppositio, kansanedustajuus vai mihin hän lähtee? No ihan rehellisesti niin en uskalla veikata. Toki tiedän hänet, mutta en tunne niin hyvin, että uskaltaisin arvella, että mitä tekee. Mutta näinhän hän on ilmoittanut, että pysyy täällä ja rivikansanedustajana jatkaa ja tukee valittavaa puoluejohtoa. Että jään ihan samalla tavalla odottamaan kuin kaikki muutkin. Niin se on mielenkiintoista nähdä, että ihminen, jolle koko maailma on ja kaikki ovet on tavallaan auki tällä hetkellä. Että kyllähän Marin on kaikista huolimatta, että vaikka hänen politiikastaan en pidä, niin hän on valtavan suosittu joka tapauksessa. Ja ihmettelisin suuresti, jos hän haluaa jäädä 4 vuodeksi oppositiokansanedustajaksi. Uskon kyllä, että tähtäin on jossain muualla, mutta toisaalta taas, että onhan hänellä nyt ollut tässä 3 vuoden pääministeri rupeama ja oli kriisejä tai ei, niin se on kuitenkin 24/7 duunia. Varmasti haluaa vetää pikkusen happea tässä vaiheessa. Hei, mä haluan teiltä kysyä vielä tähän loppuun Vokesta, kun te olette kaksi niin selkeästi niin Antivoke
kansanedustajaa. Te olette profiloituneet vahvasti tämän niin kuin Voken vastaisella puheella. Ja nyt sitten esimerkiksi kokoomuksen Atte Kaleva totesi vaalien jälkeen, että Voke-sekoilu kärsi vaaleissa murskatappion. Niin oliko tämä niin kuin anti-Voke-vaalit? Miten no en mä niin pitkälle menisi, että se on vaikea arvioida, että kuinka paljon ne teemat, tämmöiset identiteettipoliittiset ja muut tietynlaiset myrskyt vesilasissa, mitä taajaan tulee, niin sit vaikutti ihmisten äänestyspäätöksiin. Kyllä jonkun verran esimerkiksi toki siitä translaista tuli niin kuin palautetta, sit, koska se ajoittuu siihen vaalien alle. Mutta kyllä varmasti omalta kohdalta, miksei teidänkin kohdalta, niin on vedonnut tiettyyn äänestäjäkuntaan sellainen ote, että kommentoidaan ja uskalletaan kommentoida sit myös tämmöisiä tietynlaisia vasemmiston pyhiä lehmiä, mitä tulee erilaisiin teemoihin liittyen näihin niin sanottuihin voke-teemoihin. Pinja, mitä sä ajattelit? Vasemmistoliitto ja tosiaan vihreät kärsi murskatappion näissä vaaleissa, niin kuuliko, ja sitten tuli näitä antivokeja sinne eduskuntaan, niin kuuliko Voke vaaleissa vai sieltäkö se vielä sinittelee? No en mä tiedä, minusta tämä koko keskustelu Vokesta tai antivokesta on jotenkin tosi kummallinen. Puhutaan identiteettipolitiikassa sitten. Siis identiteettipolitiikka varmasti, no tiedät, joo, kulttuurisodat. Mutta en mä ajattele niinkään, että Suomessa puolueet olisi silti vaan identiteettipolitiikka. Et jos katsoo vaalitulosta, niin kyllä se musta on enemmän sellainen oikeisto-vasemmistojako, mikä siellä näkyy. Toki, edelleen? No kyllä mä sanoisin, että myös kun katsoo tätä hallitusta, jota muodostetaan, niin kyllä se selkeästi on niin kuin talouspoliittisesti myös oikeammalla ja ne vaihtoehdot, mistä keskusteltiin. Sitten taas vaikka vihreiden lasku voi selittyä pitkälti myös sillä, että ilmasto ei ollut vaalien kärkiteema. Mm. Talous oli yksi keskeisistä teemoista, jolloin he ei siellä nouse ihan samalla tavalla. Jonkin verran ehkä niin kutsuttu taktinen äänestäminen, vaikka Ylen Gallupin perusteella voisi ajatella nyt niin, että ei se meidän kannatus pelkästään sillä selittynyt. Ja sitten tehän saitte perussuomalaisina todennäköisesti keskustan kannatusta, enkä mä nyt ajattele, että sekään varmaan mitään identiteettipolitiikkaa niinkään teidän välillä välttämättä kuitenkaan puhtaasti oli, että ehkä silti enemmän tämä oikeisto-vasemmisto. Hmm. No allekirjoitan kyllä molempien näkemyksen silleen, että kyllähän nämä woke-jutut ja identiteettipolitiikka muu, niin on kuitenkin lopulta aika pieni osa sitä politiikan kokonaisuutta. Että vaikka se ehkä internetissä luojan kiitos. Vaikka se internetissä näyttää isolta ja ne on mun mielestä niinku hauskoja filosofisia keskusteluita. Ja siinä on ehkä tämmöinen elementti, mistä Onni sanoi, että on uskallusta näyttää siitä, että pystyy puhumaan näistä asioista avoimesti. Että sehän Tämä muistuttaa tämä keskustelu niin kuin aika paljon samaa, mitä käytiin 2000-luvun taitteessa silloin valtionkirkon niin kuin asemasta ja yleisesti ottaen kirkon asemasta ja kirkkoon kuulumisesta ja suvivirsikeskustelut ja muut oli aivan eri tasolla kuin tänä päivänä. Ja nyt tämä niin kuin intersektionaalisen feminismin tämmöinen aatteellinen sekoilu niin on tavallaan korvannut sen, että kirkkoahan voi kuka tahansa nykyään kritisoida eikä sitä pidetä enää minään. Ja tästä tuli nyt se uusi dogmaattinen lahko, jota ei nyt sitten saa kritisoida. Ja pikkuhiljaa senkin arvovalta murenee ja sitten tulee taas jotakin uutta tilalle ja niin edespäin. Ja lopulta suurinta osa, vähän niin kuin kirkko aikoinaan 2000-luvun taitteessa vaikka, niin suuri osa oli tapa kristittyjä eikä oikeastaan ketään kiinnostanut, mitä se kirkko sitten tykönään puuhasi, mitä ei. Hyvä. Hei! Herrasväki, kiitos oikein paljon haastattelusta. Te menette jatkamaan päivänne ja me jäädään odottelemaan seuraavaa Sanna Ukkola-showta, joka tulee taas ensi viikon torstaina. Kiitos oikein paljon ja nähdään. Moikka!